Hei ja tervetuloa katsomaan minun ensimmäistä TST-sarjassa ammuttua kisaa. Lähetin tämmöisellä baaritiski rastilla ja sieltä lähdetään tyhjentämään baareja niin kuin vanha porotsari konsanaan tekee. Tuli tommonen bonuspelti 70 metrissä johon luuli osuvani, mutta en sitten osunut kuitenkaan. Ja kattokaahan kuinka hienosti tässä on sormi jo liipasinkaaren sisällä siinä vaiheessa kun räkäättiin aseetta. Eli ei noin, siitä olisi tuomari nähdessään voinut hylätä minut kisasta. Mutta päästiin loppuun asti ja vielä otettiin vähän tukea tuosta, kun tökkäs jalat tuonne rikelinjaan. No sitten seuraavalle rastille. Tässä vähän vähemmän liikettä. Meillä oli tuossa ennen rastia oli pikkusen keskustelua tuosta, että miten tuo käsi, että saako se olla aseella tuossa lähössä. Ja nyt kyllä pikkusen täytyy myöntää, että oli viimeinen rasti, joka ammuttiin ja alkoi jo olleen pää aika pehmeänä ja sitten se keskustelu vielä siinä vähän sekoitti sitä omaa keskittymistä, niin mokailin kyllä aika raskaasti tässä rastilla. Muun muassa sitä, että tipautin lippaan tuossa ennakkoon, sitten mä olin melkein tyhjällä lippaalla liikenteessä ja sitten me jouduin vielä pallaamaan tänne ja jätin vielä yhden taulun ampumatta kokonaan. Minä tiesin sen tuossa loppuvaiheessa, että sieltä jää, mutta eipä sille enää siinä vaiheessa mitään voinut tehdä. Rasti kolmosella. Tässä oli 2 aluetta, josta ensin ammutaan tältä puolen isoa lankkua tuossa keskellä ja ammutaan näistä ikkunoista tuonne tuommoisia metallitauluja ja tuolta tuo aiempi laukaus vapautti minut kulkemaan tuonne seuraavalle alueelle ja tässä koitan aseen minulle lainanneen punapistettä tuhota hyvin, kun enhän minä nyt tajunnut, että se tuolta luistin päältä tuonne syöksyy tuonne kohti rakenteita. Mutta muuten ihan kivaa somotusta. Siinä kokeilin ladata vähän rynkyn lipaasta tuohon pistooliin, mutta onneksi en koittanut sisälle asti laittaa. Hauska rasti ja olisi ollut kiva suoriutua siitä paremmin. Tää oli se rasti, jolla aloitettiin tää esikisa. Valmis. Seuraava rasti. Mennään tuommoinen kohtuu pienellä alueella. Paljon tuolleen peitossa olevia maaleja. Ja tuossakin esimerkiksi ihan pääosumia hain tuohon ensimmäiseen tauluun, koska siihen ei tuosta paikalta pystynyt ollenkaan muuten ampumaan. Aika pieniä semmosia paikkoja, josta noita piti ampua noita tauluja. Ja tuossakin oli sitten häiriö, kun en osannut lipasta laittaa ilmeisesti kunnolla ja tuossa heti alussa. Ja tosin oli hirveän äänekäs kisa. Tuli tuolla ulistua ja perkelöityä ja se ei ehkä ole kovin kaunista tuommoinen perkelöinti. Olen pahoillani siitä. Mennään jo viimeiselle rastille tässä vaiheessa. Tätä rastia itse tuomaroin tuossa sitten pääkisassa. Muun muassa tuosta neliön sisälle aseen laittamisesta kovasti siellä tupiisin ihmisille. Mutta mielestäni tosi hauska tämmönen paljon ammutaan ja paljon myös liikutaan rasti. Tässä myös kohta alkaa ulina, koska ei meinannut punapistettä löytyä. Ja sitten huomataan, että on ammuttu kuivaksi.
Että ei tää nyt ihan suunnitelmien mukaan mikään näistä rasteista mennyt. Täytyy kuitenkin sanoa, että vaikka oli itse myös tekemässä, mutta tosi kiva kisa, vaikka tosin ei mennytkään ihan sillä lailla, kun itse olisin toivonut nämä rastit, että joka rastilla vähän niin tuli hölmöiltyä. Pääosin sen oman rastisuunnitelman kanssa en saanut toteutettua oikeastaan mitään rastia niin kuin olisin halunnut. Mutta kiitoksia kun katselit. Nähdäänpä seuraavassa videossa. Laittakaa tykkäyksiä ja kommentteja.